Juu. Onhan se jotain herkkua vissiin välillä tehtävä valihtelun vuoksi. Mistäs me löydämme leivinpaperia? Otamme tommosen taho. Noin. Sitten täältä tämmösiä herkkujen herkkua kalloon. Kalloa välillä saa, Maris Näsperskeles, nähdä iso. No ei siinä jumalauta ollut kuin kaks. Eihän tosta tukku vihaseks, pistetään jumalauta. Se toinenkin paketti. Mitäs täällä sanotaan? Missäs täällä lukee uunissa? Paista 225 asteissa ylä- ja alalämmöllä. Ei oo mikään kiertoilmauuni. Joo, no, mutta tolla vedetään. Tolla vedetään. Tohon noin. Uuni päälle. Tohon noin. Sitten kaadamme siihen pikkaisen lorauksen öljyä päälle. Mites helvetti tällään purkki muuten aukeaa? Nythän tuli vaikea juttu. Saatana. Ei kun noin se aukeaa. Joo. Noin. Noin se aukeaa. Tätä onkin vittuman muuten kaataa. Tehän onkin hankala. Rypsiöljyä. Oho, no niin, nyt riittää. Nyt riittää. Sitten hierotaan sitä tuon pintaan. Hierotaan sitä vähän tuon pintaan, noin. Nuinikkeesti hierotaan. Sitten laitamme suolaa tähän. Suolaa pitää olla, se on hyvä verenpaineelle. Näin. Vähän suolaa. Mitäs muuta laitetaan? Sitruunapippuri olisi hyvä, mutta sitä ei ole! Joo! Sitten uuniin pistämme kohta. Mitäs se siellä nyt saa olla? Puoli tuntia. Pistetään heti ne sinne muimaan. Rauhassa. On noin keskilevylle. Pistetäänkö ylälevy? Pistetään siihen. Siinä ne saa muhia, saatana. Joo. Menisköhän sitä sitten pistää sen pesukoneen kumminkin päälle. Kumminkin päälle. Pesukone, saatana. Tää takki täältä. Onko kaikki tyhjennetty? Ettei sinne jää mitään. Taskuihin. Talvitakki.
lähinnä talvitakki siitä. Missähän tämä nyt pysyisi sen aikaa? Tätä se toho. Saadaan pistämme vetoketjun kiinni. Noin. Onko taskut varmasti tyhjä? Ettei tule ongelmia. Sinne muutama hukka. Näin ikkästi. Joo, pitäisikö ennen vähän laittaa pesuainetta? Puoli mukia. Oho, nyt meniköhän liikaa? Menikö liikaa? Onne noin vaan kaikki. Oin. Siellä on tommonen. Pellepukukin löytyy vielä vanhoilta ajoilta. Töpseli seinään. Olisko toi 6? Pistetään tää 40 vaan nyt. Olisiko siitä? Joo. Hormiohjelma. Joo. Se on nähty. Se on nähty. Eipä tässä taas muuta tällä kertaa. Tuosta yksi mynttoni. Mennään vetää yksi henkisavu. Henkisavu mennään vetämään. Tällaista. Henkisavu. Pitkä päivä taas tänään tulos, kun aikaseen he joutu heräilemään. No, kai tuossa on jotain vilmiä ruvettava katsoa tuolta tallennuksesta.